Moro. Vähän väsyttää nyt kun ollaan reissattu koko yö. Että ollaan päästy tänne. Täällä on aika lämmin. Joo, me ollaan siis Kroatiasta. Ja me tultiin... Täällä on semmonen Hype House. Joo, Kroatian Hype House. Niin, me tultiin nyt tänne yökylään. Me soitettiin, että päästäänkö me. Ne oli ihan tosi niinku iloisin mielin ottais meidät vastaan. Juu, tässä on vähän tätä villaa. Tässä on trampoliinikin täällä. Tramppa. 2 autoa. Meillä on 2 kärryä. No aamupalalla. Moro! Moro, me tultiin yöksi teille. Saadaan me tullut yöksi. Teille. Jos maksatte. Okei. Okay. Mä soittelin teille. Sait sen lintin. Ai saada! Moi, kuka sä oot? Esittele ittees. Moi. Sä oot niinku, tää on nyt tää Kroatian Hype House. Mä oon Elastinen ja mä oon Finterligensin se toinen jäsen ja meiltä on just tullut uusi biisi. Mikä Boogie? Mitä? Joo. Mitä hittoa? Oletteko te täällä? Joo, iso haki on täällä. Joo, niin tiedättekö te, mä en tiedä, ootteko te nähnyt, mutta tässä on semmonen yksi video, kun me mentiin Aralle yöksi. Joo. Niin tää on niinku siihen videosarjaan. Joo. Että Niin me- menette yöksi. Mut nyt me Hype tultiin Houseen. tänne yöksi siis. Kroatian Hype Houseen. Okei. Kroatian MM-kisoihin. Mutta ihan hyvä. Niin onks täällä joku aamupallo täällä meneillään? Onkohan täällä jotain muita tyyppejä? Käykää vaan peremmälle. Täällä. Siellä on iso haaki. Kuka on iso H? Iso H, käsi ylös. Mitä ei oo märkä? Makke on. Makke. Yes. Me mennään nyt sitten kämppään. Ja mä syön tällaista, mä sain tällaisen. Musta Tää ei oo hyvää. Okei. Mut älä ota enää sitä. No kun mun on pakko syödä. Niin, totta hävikkiä ei saa tehdä. That's true. Aloitan täältä. Let's go. Let's go. Tässä on tämmönen open and on. Open and on. Open and on. Eka kylpyhuone. Tai It's vessa. toilet. Vessa. Mut mä sanon tän jutun teille. Kato. Ei meidän huone. meikkihuone. Vaan huone. Mut mä en nuku täällä. Voitte kaikki arvata, että missä mä nukun. Et en ainakaan tämmöisessä Me ei huoneessa. nukuta missään likunkaan vielä. Me vasta tultiin tänne. Mut täällä on siis kylppärikin. Joo. Joo. Niin, portaat jonnekin. Salahuone. Ei voi kertoa vielä minne. Ei voi tietää. Itse asiassa tässä on niinku mun sänky. Et se on aika kiva, jees se. Okei, sit varmaan yläkertaa. Joo, ensin upstairs. Upstairs. Tää on siis ihan... Niin tossa on siis keittiö. Moi. Tässä on tosiaan tämmöstä kivimuurilattia. Dream. Sometimes dreams come true. It's not true, but it's not my key. Like Mirkku says. Täällä on kylmä. Voi ottaa vauvan mukaan tai tehdä vauvan. Niin. Sitten on tämmönen. Parveke. Karvepe. Parveke. Ja tuolla on futis. Rantapallofutis. shit. Joo, tämmönen. Tämmönen. Ja vessa on tossa vasemmalla. Noin. And the next room. And the next room, vaikka tänne. Vaikka tää on auki. Täälläkin on parveke, mutta tässä on vaan tiedäkö 3 sänkyä. Ja mä en edes tiedä, että täällä nukkuu. Sitten se on taas kylppäri. Ja täällä on suihkuhammasharja ja... Tämmöstä peruselämäntyyliä. Peruselämäntyyli. Peruselämäntyyli, it's not my lifestyle. It's not my lifestyle, but it's my life. Yeah. Sitten yksi huone vielä. Sitten täällä on taas niinku varmaan kylppäri. Mä näin Rikun ilmeisesti. Mä en niin paljon. Mä pelastin vielä enemmän paljon. En tiennyt. Kui vittu. Just mennä Saamisalle ja monet mitä tuutte, niin mä vein Joo, siis mä en tiedä, että on paikallinen joku... Joo, joku paikallinen hullu. Middle stairs. And... Turn left. And go And downstairs. And here is billiard table. Billiard. Miksi täällä on ihan vittu määrä? No koska silloin kun Ella heitti mut sinne altaaseen, mun piti tulla hakemaan mun uikkarit ja pyyhä. Täällä on pikku sauna. Tää on Infrapuna sauna. tämmönen hauska. Tuolla on myös suihku ja vessa. Cool. Täällä mä kävin suihkussa. Tämmöisessä pikkupaskassa. Hieno tauko täällä. Tää on tämmönen minibaari. Mitä sais olla? Pisteys 1.
Pistäis yks kylmä jaffa. Alkaa mä pistän kuulee jaffa. Pistä yks kylmä jaffa. Thank you so much. Mulla on vähän kakkahätä. Mullakin vähän. Antan tänne, kukaan ei tiedä. Tommonen. Tonne ei oo mitään vitun asiaa. Miehillä vai? Tää on varmaan cancel-kuva. Teköhän tuolla on. Katsotaan. Ei vitus mennä enempää. Tuolla oli vittu mitä haittaa. Joo. Kummehtunut paskapersi. Sinne näkyy toi muuten telkkari. Leikkaria. Ja. Gymi! Näytä pari lyöntiä. Oh. Oh shit. It's my lifestyle. Sun voikin näyttää muutama. Muutama hitti. Muutama chapi. Toi vika oli ihan vitun hyvä. Toi mä huomaan, että toi on hiljaa. Mikä täällä on kääpiä ovi? Täällä on pikkuovi. Mitä toi on? Tonttien maailmaa. What? Vittu, oliko se noin? Muistatteko mihin nää vei? Nytten pausata video, kommentoi alas. Paus! Mihin nää pikapuset vie? Tässä tönäsemässä se voi se tippuukin. Ei se tippu tänne väliin. Okei. Okei, tässä tulee trickshotti. Joo. Painopiste hyvä. Joo. Okei. Rauhallisia. Tää on smoothi, tää on smoothi. Henki kainalo. Sitten. Kainalo. Sitten vähän taaemmas painopiste. Nyt. Niin se oli veikko. Kyllä se joku Onkohan siellä puhtaat astiat koneessa? On. kaikki, mut sen voi tehdä vaan kerran. Siskon miehen mökillä, jos siis näkee. Hello. Me ollaan nyt oltu täällä hetkisen aikaa. Veden pinta on tyyni. Ja meikä on ihan ryyni. Mä en tiedä missä Riku on. Se on ehkä vessassa paskalla. Mutta se on ollut pitkään kadoksissa. Me ollaan vaan hengailtu tuolla noin. Me odotettiin näyttää teille myöskin tällainen musiikkilaite. Tosi hyvä. Ja sitten myöskin täällä on backyard, takapiha. Täällä on paljon kasvillisuutta, erilaisia kaikkia Kroatian kukkia. Tällainen kukka kuin sermankäämi, Kroatian kansalliskukka. Täällä on vähän satanut myöskin, mutta todella kuuma. Me tultiin tosiaan tänne yöksi Suomesta. Kuultiin, että tää Kroatian Hype House on nyt niin kuin täällä. Ja niin ajateltiin vaan, kun saatiin toi... Mä veikkaan, että Riku on ehkä tuolla. Tuolla ikkunan takana. Juu. Ääni kuului sieltä. Niin me saatiin tosiaan vaan idea Rikunkaan lähteä tälle matkalle, koska me Jodellista löydettiin tän Hype Housein osoite ja pistettiin mapsiin ja lähdettiin vaan liikenteeseen. Ostettiin lennot ja tultiin tänne. Tuossa trampolinillakaan ei olla vielä käyty. Se ehkä joku päivä. No huomenna tai tänään ehkä. Vuoria tosi paljon ja tommosta, mutta tommonen hotelli. Tossa toi nimi. Joo, huomenta. Kello on nyt Kroatian aikaa
27,93. Mitä? Me ei oikein kuvattu eilen, mut ehkä tänään voisi vähän. Me oltiin siis nyt jo yö. Tai oli meidän toka yö. Mut me ajateltiin, että me ollaan täällä vähän pidempään. Tehdään tästä tämmönen vähän niinku pidempi. Mut tänään me mennään esimerkiksi huvipuistoon. Vesiskoottereihin. Siis vesiputoukselle. Joo, voitais ottaa kamera sinne mukaan. Me otetaan teidät sinne mukaan. Joten kiittäkää meitä, että päästä sinne. Sapida days a week. Mä haluan näyttää teille jutun. Riku jätti tänne Kroatiaan yhden muiston. Se oli vahinko. Se oli oikeesti vahinko. Mä olin tossa ottaa saurinkoa. Vähän niinku äijäkin. Ja mä puhalsin tota donitsipalloa. Rinkola. Mä puhalsin ton, Riku puhalsi ton. Ja sitten mä olin tässä. Ja sit mä sylkäsin ja sit se meni tohon. Mä yritin niinku sen yli. Kohti ääretöntä ja sen yli. It's not my... That was so weird. That was so weirdo. Tänään vähän kymillä. Mä oon lähes uimaan. Nyt rupeet. Okei, hei! Joo! Tuli Tomo! Vielä yksi! Tuli Hyvä! Oli just sitä me haettiin. Käsit vastaaks. Joo. Okei. Mut toi on tärkeä liike opetella. Okei, mä otan tästä vähän maastavetoa. Joo. Tosta. Joo. Just näin. Ja sit on tärkeä, että noi painottiin. Joo. Silleen, että tuohon tulee vaan. Vielä 5. Mikä? Joo. Tuolta nyt varmaan. Kevyttä. Joku 150. Joku 150 varmaan tuolla. Siis tosi kevyttä. Mitä mä pidän? Miten mun pitää pitää? Pitää sitä. Mitä? Siitä kiinni! Mitä mä pidän? Sitä No siis mä en oo lämpöinen. Milloin? Jep. Ja mä otan vähän paremmin asennon. No. Onnellinen. Kaunis, rietas, onnellinen. Haistatko tän koiran haju? Joo. Yritettiin... Äijät ei mua kasseja tässä. Sulla ei oo kassia mukana. Mulla on tästä kassia. Yritettiin äsken mennä waterfallille. No fucking way. Joo, niin me lähdetään nyt sitten vaan uimaan. En mäkään. Johonkin Skirdo. Skirdoa lähetään skirttää. Joku Säbidameri. It's have to tuot sillalta, ära. It's have to. Se on pakko tehdä. It's have to. Täytyy vielä ottaa pikku alkuverkko, tiiäksä, kun lihakset kovilla tommosen iskun jälkeen. Sabida days a week, Maybe a month, maybe a month, maybe a year. one day, maybe a Sabida day. Sabida, hyvää päivää. These are fucking weirdos over here. Tämmönen paikka. Täällä on jotain ihmeen saatanan siiliä, ketkä vissiin syö ihmisiä. Kuvaa. Mullakin on tämmönen rusketusmerkki tossa. Vai ei ruske. Kato. Tämmönen. Semmonen. Joo. Mä ajattelin, ettei oo mitään 4,60 Gatorade hintaa. Hello. Hei, katsokaa. Hello. Mä kuvasin teitä kun kävititte tossa näin. Onko se prankki? Aika hauska. Just prank bros. Just prank bros. Se oli tossa. Siis miksi se naama on noin?
Moi. Moi. Otin niinkin vakuuttavan ruoan ja erikoisen kuin pasta bolognese. Ja mä otin saman. Ja Riku oli syönyt sen ennen kuin me saatiin meidän ruuat. Mut oli hyvää. Nyt mä syön ranuja. Tää maistuu vähän heseranuilta. Vähän joo. Siinä on sitä hesää. Niin on. Onkohan tää Hesburger? Haksu meni pizzalle. Leikatkaa kaikki minkä pizzan Haksu otti. Selvii myöhemmin tässä videossa. Aikamoinen jännitys nyt. Joitko jotain? Vettä, mutta kysymys. Söitkö pizzaa? Söin. Minkä pizzan söit? NYT nyt. Margarita. Margarita, eli kaikki jotka arvas Margarita voittaa matkan Kroatiaan. Rikulta. Mutta ei meidän rahoilla. Ei niin, koska tossa on meidän rikas. Ohjeet kotiin, mä lähden. Ciao, bella, ciao, bella, ciao, ciao. Joo, moro, mä en tiedä mitä mulla on tapahtunut. Mä oon tullut taas Kroatiasta jotenkin äänenmurros. Kroatian äänenmurros. Mä en tiedä mitä täällä on tapahtunut, mutta mun ääni on nyt tämmönen nykyään. Me mennään varmaan nyt pelaan bilistä ja juomaan. Riku juo punaviiniä. Joo, mä juon pari ilasia punaviiniä ja pelataan bilistä ja hengetään. Onks toi B-kieli? Bilistä. Pelataan bilistä, mä juon punaviiniä. Tossa on pipsa. Sano P, sano I, sano PSA, pizza. Pizza. Pipsa. Pipsa. Pi. Mutta Täällä on pizza. Myös. A-I-K-K-I. mitä sä Makke olisit sanonut tähän meidän yökylävideoon viimeisiä sanoja? Onko ollut hullua? Ollut ihan sika hullu. Salti. Muroja. Muro. Haluatteko te vähän? No thank you, sir. Yeah. Okei. Okei. Mä en jaksa enää puhua. Hei, tää Kroatia elämäreissu oli tän videon osalta. Tän videon tässä. osalta tässä. Ja me pelataan varmaan seuraavaksi yökylävideoon Santun ja Helmin kanssa. Mutta Siitä tulee hupaisaa. Siitä tulee todella hupaisaa. Me just puhuttiin tänään Helmin kanssa, kun oltiin syömässä, että kun me aiotaan tehdä sit se Santun aamurutiini. Niin? Kun silloin vissiin joku ihan sairas aamu. Se herää 5 ja Menee lenkille. Salille, joo. Me ollaan siinä messissä. Of course we are. Sit tulee sitten hauskaa. Se herää 5. Me palataan taas joskus. Me ei paleta, vaan me palataan. Eikä palella.